Tervetuloa taas uudelle videolle. Länsirannikon seikkailu jatkuu. Tosin edelleen ollaan täällä Pohjois-territoriossa Kakadun kansallispuistossa tänään. Tänne ajoi Darwinista sellaiset 3 tuntia, tai me tultiin tuolta Litchfieldistä päin. Me ei oikeastaan tänään ole tehty muuta kuin käyty vähän shoppailemassa, vielä campingjuttuja ja ajettu tänne puistoon. Täällä on ihan sairaan pitkät matkat kaikkialle. Me päästiin jo tänne puiston sisälle, niin oli vielä joku yli 100 kilometriä muistaakseni matkaa tänne Ubiriin, missä me ollaan tällä hetkellä kattelemassa auringon laskua, tai siis aurinko juuri laski. Ja tää on tämmönen rock art paikka, siis noita tämmösiä vanhoja luolamaalauksia, miksi niitä sanotaan. En tiedä kuinka vanhoja, pitää tarkistaa noista jutuista, mutta tänään tosiaan kohokohta oli päästä perille tänne puistoon ja nähdä tää auringonlasku täältä kalliolta. Mä aion olla täällä puistossa varmaan nyt joku 4-5 päivää. En tiedä yhtään. Katsotaan miten puisto tuo tullessaan. Ainakin vesiputouksia ja punaista hiekkaa on luvassa, mutta saa nähdä. Päivä 2 Kakadussa. Me tultiin takas tänne Ubiriin, missä on nämä kivijutskat. Tällainen ranger täällä selittää kaikenlaista. Tultiin pienelle kierrokselle, ei varmaan olla tätä loppuun asti, koska me halutaan päästä katsomaan myös krokotiileja. Mutta me ajateltiin, että olisi kiva jopa ehkä oikeasti oppia jotain tästä alueesta. Nyt me tultiin bongailemaan krokotiileja tällaiselle joelle. Se on Cahill's Crossing ja tuolla itse asiassa näkyy jo yksi kroko. Tää on niin siistiä. Nyt on siis nousuvesi, niin nämä krokotiilit tulee kaikki tähän yhdelle kohtaan oottelemaan, että tuolta tulisi virran mukana kalaa niille naposteltavaksi. Me ollaan laskettu ainakin 12 krokotiilia tähän mennessä. Voi olla, että niitä on enemmänkin. Tää on niin siistiä. Täällä nämä krokotiilit vaan polskii. Ja täytyy sanoa, että erittäin hyvää palvelua täällä puiston visitor centerissä, koska me ei olisi todellakaan tiedetty tästä krokojutusta yhtään mitään, ellei se nainen siellä lippujen nostopaikassa eilen olisi sanonut meille, että kannattaa tulla tänne tällöin aamupäivällä puoli 11 aikaa, kun on high tide, niin silloin näitä näkee. Me tultiin nyt seuraavalle alueelle. Tän nimi oli joku todella outo. Norvalgi tai joku tämmönen. Täällä pitäisi olla lisää tällaista rock art meininkiä, joten mennään kattoo. Täällä on suoja, jossa aboriginalityypit on asunut yli 20 000 vuotta, tai näin ainakin kyltti kertoo. Meille opetettiin tuolla edellisessä paikassa, että miten näitä voi arvioida, kuin vanhoja ne on. Mitään tarkkaa vastausta ei osattu oikein kertoa, mutta sen perusteella, miten ne maalaukset on tehty, niin voi jotain kertoa, että miltä ajalta ne mahdollisesti on. Esim. Että minkälaisia eläimiä tai kaloja siinä on ollut, koska jääkauden jälkeen on ollut tosi kuivaa, niin eläimiä on ollut vähemmän. Silloin on ollut kuulemma vaan kenguruita ja emuja, eli kaikki piirroksetkin on silloin ollut niistä. Sitten myöhemmin, kun vettä on tullut enemmän, niin on tullut lisää kaloja. Myöhemmin on tullut sitten järviä, niin on tullut niinku noita makean veden eläimiä ja näin poispäin. Niin sen perusteella voi aika hyvin kertoa, että miten vanhoja nämä on. Mutta tosiaan mitään tarkkaa arviota tai tarkkaa tietoa ei sinänsä ole olemassa. Myöskin sen takia, että nämä on koko aika täällä auringossa, niin näitä ei voida silleen hienosti arkeologisesti tutkia. Ja toivottavasti joskus semmoinen on mahdollista, mutta ei vielä. Me pysähyttiin nopea tällaiselle billabongille, eli tämmöiselle lätäkölle. Mutta ei todellakaan jakseta mennä tänne ympäri. Taisi 2,5 kilsaa tommonen kävely, mutta eiköhän tän näe tästäkin. Lintuja täällä ainakin jonkun verran. Me kiivettiin just tällaiselle lookoutille. Eikö siistit maisemat? Mä ajettiin joku 50 kilsaa hiekkatietä ja nyt ollaan tällaisella leirintäalueella, jonka nimi on Garnemar. Tää on ehkä about 5 kilsan päässä Chim Chim vesiputouksilta, niin me ollaan sitten aamulla valmiita menemään sinne. Huomenta! Nyt on 3. päivä Kakadussa ja me ollaan tultu Chim Chim Fallsille. Tai me ollaan vielä täällä autoparkissa, mutta kuitenkin. Mä oon erittäin ylpeä meistä. Kello on 8 ja täällä on ainoastaan me ja yksi tommonen bussi, lastillinen ihmisiä. Me leiriydyttiin tossa ihan tän alueen lähellä. Tosta ei ajanut enää kauhean kauan. Matka oli ehkä 5 kilsaa, mutta toi tie on tommonen bumpy ride, joten siinä meni vähän kauemmin. Mutta joka tapauksessa vielä ei ole ruuhka-aika. Kohta varmaan alkaa tulla ihmisiä. Meidän leirissäkin oli muutamia tyyppejä, jotka näytti siltä, että ne aikoo tänne tulla, mutta
Nyt on vielä rauhallista. Putouksista ei tietoakaan. Kuivakausi alkaa olla lopuillaan, mutta ei ole vielä vettä. Sateita ootellessa. Siellä se olisi, mutta tosiaan vettä ei ole. Mutta on tää ihan hieno paikka näinkin. Olisi tietysti ollut kivempi nähdä tää silleen vesiputouksella, mutta tulipa ainakin tehtyä päivän urheilusuoritus. Tänne oli nimittäin kunnon kipuuminen tuollaista kivikkopolkua. Me ei uskalleta mennä syvälle, koska meitä pelottaa krokotiili, kun me jäätiin tähän rantsuun. Täällä ollaan nyt altaan toisella puolella. Uskallettiin viimein uida tänne. Vähän harmittaa, ettei niitä vesiputouksia ole, mutta ei voi mitään. Pikkasen täältä tihkuttelee vettä. Tässä ne putoukset oikeasti olis. Me tultiin vielä noiden kiviröikkiöiden toiselle puolelle tämmöiselle biitsille. Aurinko tuli just pilven takaa esiin ja täällä on sairaan kuuma. Niin hiestä märkä. Pakko mennä takas uimaan. Me ollaan nyt selvitty takas sivistyksen pariin tuolta Jim-Jim-alueelta ja tultiin tsekkaamaan tämmönen Yellow Waters jokialue. Täällä olisi erilaisia risteilyjä. Ei lähdetä nyt tällä kertaa semmoselle. Me käytiin myös tämmöisessä aboriginaali-kulttuurikeskuksessa äsken, mutta siellä ei saanut kuvata mitään. Mutta se oli semmonen pieni museo, missä kerrottiin kaikkea aboriginaalian kulttuureista. Se oli ihan mielenkiintoinen. Kohteena on taas tämmönen pieni allas ja vesiputous. Maguk tai joku semmonen oli nimi. Kärpäsiä ihan liikaa. Tää on ihana kirkasta tää vesi, joten nyt mennään pulahtaa. Huomenta. Tänään on meidän viimeinen aamu täällä Kakadussa. Me ajettiin tuolta meidän leiripaikasta tänne Kamlomiin. Tää on meidän viimeinen tämmönen waterfalls täällä puistossa. Matkalla pysähyttiin vaan yhdelle lookoutille ja muuten ajettiin suoraan tänne. Mut nyt lähdetään etsiä vesiputousta. Huhhuh, saatiin kiivettyä tää mäki ylös ja täällä on kyllä aika siistit maisemat. Täällä on ihana tämmönen infinity pooli. Kattokaa! Sieltä alkaa maisemat. Irmalla on photoshoot tässä. Tarvitaan lippis. Päivän suihku on sitten tässä. Tuolla ylhäällä me just oltiin. Kakadu on nyt nähty. Me ollaan just ajettu puiston ulkopuolelle. Kiitos, että katsoit videoa tänne asti ja kerro kommenteihin, mikä oli sun mielestä paras päivä täällä Kakadussa. Seuraavassa jaksossa suunnataan kohti Länsi-Australiaa ja jännitetään, pääseekö meidän auto vesiesteistä läpi. Muista tilata kanava niin et missaa seuraavaa jaksoa.